Tervehdys täältä Maskusta. On kaunis elokuinen iltapäivä ja jälleen yön yli retken aika. Mä ajoin tohon Maskun Rivieralle. Jätin auton siihen uimarannan viereen ja ajattelin kävellä tänään tämmöisen 8 kilometrin matkan Kervan laavulle, joka on mulle jälleen uusi retkeilykohde, jota lähden katsastamaan. Ajattelin olla siinä yötä. Jos siinä suinkin on joku teltalle soveltuva paikka, niin isken siihen teltan ja kävelen sitten huomenna takaisin autolle. Tämmönen suunnitelma. Kun sattui tässä vielä 2 vapaapäivää, jotka on poutaisia tähän loppukesään, niin hyödynnän nämä nyt sitten viimeiseen kesäretkeen. Toi Rivieran grilli on jotakin nostalginen, tai se kahvila, mikä se on nyt nimeltään. Jossain vaiheessa siinä ei ollut mitään toimintaa ja mä ajattelin, että älkää vaan purkako tätä hienoa 70-luvun retro-rakennusta, että avatkaa se uudestaan. Mun sydämeni toive kuultiin ja siihen tuli joku yrittäjä, joka nyt sitten pitää siinä kahvilaa. Pitäisi varmaan nyt, kun näin hyvin on käynyt, niin sitten kannatuksen vuoksi siitä ostaa jotain kotiin lähtiessä. En nyt pysähtynyt siihen. Tää reitti menee nyt ensi alkuun tätä Karevan kierron reittiä myötäpäivään. Mutta tuossa 2 kilometrin jälkeen mä sitten poikkean tältä reitiltä pohjoiseen. Ja kuljen tuommoista Kuhankuonon reitistön yhdysreittiä sitten useamman kilometrin siitä metsän ja peltojen ja pikkuteiden kautta. Se Kervan laavu on sillä tavalla vaikeimmin saavutettava näistä Kuhankuonon reitistön laavuista, että siinä ei ole parkkipaikkaa missään lähellä, että tämä on lähin, josta pääsee niin kuin tämmöisen kaikille vapaalta parkkialueelta. Siinä on kyllä joku koulun piha, johon varmaan koulujen kesäloman aikana olisi voinut jättää auto ja kävellä siitä, mutta se on vähän niin kuin tämmöisen pidemmän yhdysreitin varrella, joka on mulle uutta maastoa. Hauskan näköinen kyltti. Tommonen kurkiaura. Tosin kurkiaura menee tonne päin ja reitti menee tonne päin. En tiedä kumpaa pitäisi seurata. Ehkä tonne kuitenkin. Noniin. Nyt poiketaan Karevan kierron reitiltä, joka jatkuu tonne ja me jatketaan tonne pohjoisen suuntaan kohti Kervaa. Tää on kyllä kaunista tämmöistä mäntymetsää, mäntyvaltaista metsää, kumpuilevaa kallioa. Suhteellisen helppokulkusta. Autotien humina kyllä kuuluu tuolla taustalla koko ajan, vaikka visuaalisesti tää on hyvinkin metsäinen reitti. Se laavukaan ei ole missään ihan korven keskellä, että mä luulen, että sinnekin vähän jotain taustahumua kuuluu, että siinä ei tule ihan samaa fiilistä kuin tuolla Kurjenrahkalla tai Koskelijärvellä tai jossain. Mutta luontoa kuitenkin. Vähän pilvistyy ja hämärtyy. Alkaa kääntyä iltaan tää päivä. Mä en voi kauhean pitkiä taukoja tässä pidellä, jos mä haluan rauhassa pystyttää teltan ennen kuin tulee pimeä. Mutta kyllä tässä nyt vielä on ihan hyvää aikaa. Ja suhteellisen lämminkin on, että pysyy liikkeessä, niin paitasillan tarkenee ihan hyvin. Täällä on joku 15 astetta varmaan.
Sen olen oppinut, että ei kannata liikaa pukea päälle. Mieluummin lisätä sitten matkan varrella. Tuolla on kyltit. Mä ajattelin, että missä ne on. Mä ajattelin, että pakko täällä olla joku kyltti, joka opastaa mihin me ollaan menossa. Kyllä se sieltä löytyi. Oli sen verran koivut kasvanut, että se oli hämäävästi tuolla puskan takana piilossa. Tuossa oli nostalginen vanha bussi tuossa pihalla, joka jää tuohon reitin viereen. Olisi varmaan kiva asua tämmöisessä paikkaa, mistä menee retkeilyreitti ihan vierestä. Tai sitten ei, jos olisi kauhean vilkas reitti. Tää tuskin olisi semmonen, missä olisi häiriöksi asti porukkaa. Pääsis suoraan kotiovelta. Aika huonossa kunnossa on opasteet. Mutta kyllä siitä nyt vielä selvän saa. Ja hyvä, että on pystyssä. Kyllä mä olisin tästä ohikävellyt, jos ei olisi ollut näin näyttävää kylttiä. Ei ole kyllä mihinkään suuntaan opastetta tässä risteyksessä. Ei tonne mistä mä tulin, eikä vasemmalle eikä oikealle. Hyvä, että on katsonut tuolta kartasta, että mihin kuuluu mennä. Nämä on varmaan aika vähän käytettyjä nämä yhdysreitit nykyään. Näitä ei ole huolettu pitkään aikaan. Kun täällä kaikenlaisia metsätöitä ja muita tehdään, niin opasteet saattaa hävitä mystisesti. No nyt näkyy taas jotain oranssia tuolla puissa. Eli oikealla reitillä ollaan. No jo opasteet Merttelään on selvästikin vanhaan Kullanvuoren reittiä varten pystytettyjä. Koska Merttelä on tästä eteenpäin ja sitten tämä lintujen merkitsemä yhdysreitti, niin se on merkitty tästä vasemmalle. Tarkoitin siis Suokullan reittiä, enkä Kullanvuoren. Se Suokullan reitti on se vanha reitti tonne Puhankuonon suuntaan. Ja tällä uudella reitillä ei ole mitään nimeä. Täällä on vaan noita oransseja merkkejä ja sitten noita lintuja. Mä luulen, että ihmiset aika paljon sekoittaa nämä kaksi reittiä, varsinkin kun suurin osa näistä opasteista on sen vanhan reitin mukaisia. Noista puisista opasteista. Tuossa on suhteellisen lähellä se taukopaikka, jossa mä kävin talvella Heliskoskella käydessäni. Jolloin mun oli tarkoitus tulla Kervanlaavulle, mutta se jäi sitten tulematta, koska lumihangessa oli vähän hankala kävellä. Niin nyt paremmalla tuurilla yritetään uudestaan. No niin, nyt on ensimmäinen kyltti, jossa lukee Kerva. Vielä 1,5 kilometriä matkaa. Vaikka tämä itse reitti on varmaan aika vähän käytetty, niin täällä on kyllä yllättävästi muuten porukkaa. Lenkkeilijöitä, marjastajia, tämän haja-asutusalueen asukkaita iltakävelyllä ja arkisissa puuhissa omilla pihoillaan. Ihan semmonen lepposa tunnelma, mutta ei silleen erämainen kuin mitä tuolla luonnonpuistossa ja kansallispuistossa, missä on retkeily vähän pohjoisempana. Ja nythän on kaunis kesäpäivä, että toki ihmiset tykkää olla ulkona. Saa nähdä, jos siellä olisikin joku muu siellä laavulla. Mä oon jotenkin ajatellut, että varmaan mä saan olla siellä rauhassa yksikseni.
Olisihan se toisaalta kiva tavata joku muukin retkeilijä. Kunhan siellä ei ole mitään rymyporukkaa viettämässä kosteaa iltaa. Siinä on aika vanha traktori. Ja varmaan yhtä vanha kylpyamme. Täällä maaseudulla on näköjään tilaa jättää tavaroita vaan lojumaan, sit kun niitä ei enää tarvita. En tiedä, onko se hyvä vai huono. Näissä joku outo rujo viehätys tällaisissa vanhoissa varastoissa. Kiva, kun aurinko tuli takaisin. Se oli tämmönen kaunis ilta. On heti ihan eri fiilis, kun aurinko poistaa. Erityisesti tämmöisenä kesäiltana jotenkin, kun aurinko tulee loivassa kulmassa tuolta horisontista. Niin siinä on jotain hienoa fiilistä. Heippa heppa. En häiritse tän enempää sun ruokarauhaa. No niin. Sieltä pilkottaa Kervan laavo. Ihan kivan näköinen paikka. Erilainen kuin kuvittelin. Se on aina vaikea yksittäisten kuvien perusteella, mitä on netistä nähnyt, niin hahmottaa, että minkälainen joku lauvapaikka on. Tässä ei olekaan tuommoista perinteistä Kuhankuonon-reitistön rautagrilliä, vaan siinä on tommonen oikein kivestä tehty systeemi. No niin, nyt palaa tuli tunnelmallisesti. Antaa sen vähän aikaa siinä palaa. Mä rupean kohta laittelemaan iltapalaa. Mä purin mun ruokatavarat tähän laavuun ja sitten mä pystytin äsken mun teltan tonne vähän matkan päähän. Ensin mä katsoin, että tässä ei ole oikein hyvää maastoa, että tässä on tosi kivistä ja mäkistä tässä laavun ympäristössä, mutta sitten mä katsoin tarkemmin tuolta puolelle, mistä mä tulin tänne. Ja missä toi ulkohuussi on tuolla vähän matkan päässä. Niin tuossa oli tommonen paikka, missä selvästi on aikaisemminkin telttailtu. Ja jos saa vähän semmoista pehmeitä sammalta ja ruohoa, niin siihen on hyvä laittaa teltta. Laitetaan yöpymistavarat paikalle valmiiksi ennen kuin rupeaa liikaa väsyttämään. Siellä odottamassa. Inkivääri juomaan ja makkaraa ja siemennäkköä. Semmonen iltapala tänään.
Ja tuli vielä katsoa niin ennen kuin tulee pimeätä, kun tässä 200 metrin päässä tuosta laavusta on tämmönen pieni lampi, joka on merkitty tuohon maastokarttaan. Ja mä ajattelin, että se näytti kartassa niin pieneltä, että mahtaakohan se olla edes kunnon lampi. No ei oo, koska tää on melkein kuivunut. Mä ajattelin, että tää olisi semmonen hätävara, mistä voisi suodattaa vettä. Mutta aika kurasta on kyllä, että täytyy aika jano olla ennen kuin mä lähden täältä suodattamaan ja tukkimaan tota mun suodatintani. Mutta vähän sateisempana kesänä tässä saattaa olla moninkertainen määrä vettä, niin silloin tää voi olla ihan hyvä tämmönen niin kuin vesivarasto. Mut tuskin tästä mikä uimapaikaksi on. Ei tosta myöskään iltapesupaikaksi. Täytyy pestä noilla pullovesillä se, minkä pesee. Jos olisi viikon vaeltanut, niin sitten ehkä kelpuuttaisi ton jonkunlaiseksi pesuvedeksi. Mikä tuuri, että tuolla on metsätyökone käynnissä vähän matkan päässä. Tai mikä lie kone, se kuulostaa semmoiselta jännä, että tämmöiseen aikaan vielä tekevät töitä siellä. Toivottavasti ne lopettaa nyt yöksi sitten, kun tulee pimeät. Eiköhän. Ei se nyt ihan tässä vieressä ole, mutta kuuluu kyllä aika selvästi. Täällä rupeaa tulemaan pimeä. Mä menen tonne laavulle nyt. Tuossa on puuliiteri. Laavulle takaisin tarkistaan, että tulet ammuu rauhallisesti tai hiipuu sinne hiillokseksi. Ja mä rupean menee yöpuulle tossa, kun tulee pimeä. Huomenta. Tästä se päivä lähtee käyntiin, kun saa kohta kahvia. Nukuin ihan kohtuullisen hyvin. Kyllä sitä vähän kylmä tulee tuolla, vaikka luulin, että olin varautunut. Mutta kun on paikallaan siellä makuupussissa, niin vaikka kuinka olisi pukeutunut kunnolla, niin jossain vaiheessa vähän heräsin. Joudun vähän venyttelemään ja vaihtamaan asentoa. Mutta. Tässä sitä ollaan. Pikkuhiljaa taas heräämässä. No niin, vähän puita seuraaville. Noudatetaan retkietikettiä ja tehdään vähän valmiita puita ja kiehisiä tosta. Seuraavien on mukava tulla. Täällä oli ihan kivasti puuta tuossa laavulla ja vähän oli sytykkeitäkin. Tuollakin on kohtuullisen hyvin. Mä en edes huomannut, että missä toi puuvarasto on, kun se oli tuolla alhaalla vähän piilossa, mutta semmonenkin täältä löytyy. Ja hyvä, että huolletaan.
on seuraavan mukava tulla. Sen verran pientä puuta, että saa sytytettyä. Pistän tuohon vähän reunempaa, tänne on sadetta luvassa. Pysyvät siellä kuivana. Niin, katsotaan, ettei mitään jäänyt tähän. Eiköhän se ollut siinä. Taas meni semmonen pari tuntia aamutoimiin kaiken kaikkiaan. Alkaa olla vähän rutiinia. Tää oli nyt neljäs telttayö. Tästä se lähtee. Mä poikkesin vähän merkityltä pollulta, nyt mä kokeilen mennä vähän eri reittiä takaisinpäin. Aina pitää vähän kokeilla, että pääseekö vai eikö pääse, niin on jotain jännitystä. Hyvin tuolta pääsi läpi. Siinä oli 200-300 metriä semmoista umpimettää ennen kuin tultiin tähän tielle. Siinä oli semmoista pientä puuta kaadettu vähän hankalasti ja pari isoa ojaa, mutta oli siellä ihan jotain polkujakin, semmosia yksityisiä karttaan merkitsemättömiä polkuja. Eli tästä ei tule nyt yhtään viivytystä, että mä valitsin toisen reitin. Tää vaan menee hiukan eri kautta. Ja hiukan enemmän tämmöstä metsätietä pitkin, ei niinkään polkua. Mutta oikein kaunis aamu. Aurinko paistaa täydeltä terältä tuolla puitten lävitse. Kiva tunnelma. Työ oli kyllä rauhallisin tähän astisista telttaöistä. Huolimatta siitä, että siellä oli ne työkoneet. Ne onneksi lopetti siinä 10 jälkeen sitten, kun oli pimeätä. Niin... Ja olivat työn hiljaa. Aloittivat kyllä sitten 6 uudestaan sen työnteon. Mutta siinä välissä oli hiljasta, koska linnut ei juurikaan äänelleet. Et jos mä heräsin, niin mä heräsin semmoseen kylmään tai epämukavuuteen, en niinkään ääniin. Mulla ei ollut edes korvatulppia, mulla oli kyllä varoiksi siinä mukana, mutta en mä viittinyt laittaa niitä, kun niiden kanssa on vähän epämukava, jos pystyy muutenkin nukkumaan. Kyllä täällä lintuja on. Mä oon kuullut ainakin varikset on pitänyt hirveätä meteliä ja pääskysiä on paljon. Ja kurjen äänikin tossa kuului. Ja yritin semmoista bongata tähän kameraan, mutta en sitten nähnyt edes silmillä. Se oli ilmeisesti vaan ohikulkumatkalla. Tuli hetkellisesti epäusko, että otinko mä sen teräsmukin mukaan. Kyllä se tuolla roikkuu rinkan perässä. Välillä aina tulee semmoinen olo, että pitää jotain tarkistaa. Kun helposti jotain unohtuu. En ole kyllä leiripaikoille unohtanut mitään olennaista, mutta välillä unohtelen kotiin jotakin. Tällä kertaa mä unohdin lusikkahaarukan matkasta. Niin mä veistelin tuossa sitten semmosen puukalikasta lusikan. Silloin oli yllättävän hyvä syödä puuroa. Joku toinen tubettaja oli tehnyt samaa, niin mä ajattelin, että ei tää voi niin vaikeaa olla. Että
kai se näinkin onnistuu. Ja onnistuuhan se. Itse asiassa oli ihan kiva syödä semmoisella puunpalalla. Sen sijaan, että olisi tuommoisella muovisella tai teräksisellä lusikalla vetänyt. Nyt mennään jonkun maatilan pihan poikki. Täytyy lopettaa kuvaaminen. No niin, nyt palattiin aiemmin jo kuljetulle reitille. Mä luulen, että tää itse asiassa vähän oikasi, kun mä menin eri reittiä. Puolukoita olisi ämpärikaupalla. Mä nyt kerään yhden rasian tässä. Mustikoitakin täällä on paljon. Ja ne oli ihan hyviä, makeita, oikein makeita. Ei ole vielä ollut niin kylmiä hallaöitä, että mustikoista olisi mennyt maku. Tässä sattuu oikein hyvä mustikkapaikka matkan varrelle, kun poikkesin pikkasen reitiltä taas tällä kertaa vahingossa. Ne on yleensä onnenkantamoisia semmoiset poikkeamat. Tässä kun rupeaa väsymään tähän kävelyyn, niin tekee hyvä välillä pysähtyä ja ottaa muutama marja suuhun, niin yllättävän pitkään jaksaa muutamalla marjalla taas niin eteenpäin. Tullaan kohta tuohon Karevan kierron ympyrälenkille takaisin. Mulla oli harkinnassa, että jos lähtis vielä siitä tonne Kullavuoren näkötornille ja Laavulle, keittäis siellä päiväkahvit. Mutta taidan mennä suoraan Rivieralle. Tässä tulee kävelyä ihan riittävästi tälle päivälle. Siinä Rivierallakin olisi semmonen keittokatos, mihin voisi jäädä kahvittelemaan ja syömään voileipiä. Mutta jotenkin houkuttaisi se retrokahvilla siinä, jos kävis siellä ennen kotiin lähtöä päiväkahvilla. Taidan mennä sinne, jos se on auki. Tää oli reittinä ihan kiva, vaihteleva. Mun mielestä oli hyvä puoli, että tässä oli niinku välillä metsää, välillä peltoa. Korkeuseroja jonkun verran, että ringan kanssa kyllä tuntuu, kun kävelee ylämäkeen, mutta ei liikaa. Aika paljon juurikkoista ja kivikkoista polkua paikotellen. Ja saa olla aika tarkkana tuossa, kun siirtyy tieltä polulle tai toisinpäin, että katsoo, että missä se reitti menee, ettei kävele vahingossa ohi. Tässä on aika monta semmoista liittymäkohtaa. Mitään kunnon vesistöjähän täällä ei ole muuta kuin nämä hiekkakuopat täällä alkupäässä. Mutta mun mielestä tää oli kaunis reitti. Ja kiva mittainen tämmöiseksi yön ylireissuksi. Kuuma tulee. Kiva päästä suihkuun sitten, kun on kotiin asti päässyt. Olisi voinut tietysti mennä uimaan tuossa Rivieralla. Mutta ei tullut kunnon pyyhettä mukaan, niin ehkä mä jätän väliin. Kiva, että olet ollut mukana taas videolla ja nähdään seuraavassa videossa seuraavien retkien merkissä. Morjens! Niin, kyllä maistui hampurilaisateria on kävelyn jälkeen. Käykää ihmeessä tässä retroputiikissa nyt, jos täällä Maskussa päin liikutte, nyt kun tää kerran avattiin uudestaan. Tää ei ole maksettu mainos, mutta vetoomus, älkää antako tän joutua uudestaan suljetuksi, ettei tätä rakennusta pureta. Edullista oli ja hyvää. Tietysti roskaruokaa, mutta
Ja tää on mun mielestä niin kuin tämmöisenä kulttuurihistoriallisena monumenttina verrattavissa johonkin Sääksmäen siltakahvilaan. Entisen päätien varressa oleva 70-luvun taukopaikka, joka on osa meidän historiaa ja joka pitäisi sen takia säilyttää. Tää oli vain tämmönen nostalgialäjäys ja semmonen juttu. Olisin oikeastaan mieluummin ottanut pullakahvit tähän, mutta ihan kannatuksen vuoksi vedin hampparit. Jees, nähdään taas.